Oho, tolta otetaan nyt muuten pois noita tummennettuja ikkunateippejä. No ei niitä saa olla näkään. Kun ei mennyt päiväsakoille niin ihan ok, että 70. Onks viikonloppu pilalla? No kaljaa pitää juoda. ADHD on niin unohdettu turvavyöllä. Mitäs sinne sitten räpsähti? 70. Tolla ei ollut turvavyötä. 70€, mutta tämä on sakumaksa, ei voi mitään. Sakon kanssa viikonloppua kohti. Ja turvavyön kanssa. Turvavyön kanssa, nyt älä unohda sitä. Mitä koottuja selityksiä kansalaiset on sulle kertonut? Turvavöiden ja noiden turvaistuimien osalta, niin sit monesti sanotaan sitä, että on ollut vain joku lyhyt siirtymä, pikkumatka, että minkä takia nyt sitä ei ole käytetty. Aika vilkas setti kyllä oli siis. Tällainen tunnin tehovalvonnan seuraaminen.